tossa näitte, kun mä nyt menin tolla paatilla tai tommosella kelluvalla jutulla. Ja maksaa niinku 30 vaan, että suosittelen ostamaan. Kysykää isiltä ja äitiltä, mutta jos olette aikuisia, omatkaa kyllä lapselleni tai itselleni tommosen, niin tommonen tosi kätevä. Tommonen sitten vaan kantaa tästä niinku lähimökille tai autoon, tai sopii ihan autoonkin, että ilmat vaan pois, niin sopii semmosen niinku ihan pienen tilaan. 30 euroa maksaa. Nyt mä menen tuohon Mumiokin mökille. Ja tää on ensimmäinen GoPro-video mulla tällä hetkellä. Eli kiva, nice. Mutta joo, mennäänpä tuohon mökille sitten tosta. Eli joo, täältä kun tullaan tää vähän niinku Mummiin ja Ukin mökin esittely. Eli tullaan tästä tietä 20 metriä. Tossa aikana tommonen, sitten tommonen vessa. Jos näette tonne, kyllä te näette. Mä en tämän GoPron ruudulta ihan pieneltä näe vaan. Mutta tämä on nyt lukossa. Avain on sisässä. Tuutuve, mä en murtaudu omaan mummin ukin mökkiin. Tai tohon aittaan. Mut siellä on siinä mun varasto. Tuolta pääsee katolle, ei mennä nyt. Ja biologi kompostista. Että onks tuo nyt niinku komposti vai niinku vessa? Sitä me voi tietää ikinä. Joku tulee tuolta. Ei kun se on se... oli uimassa myös siellä meidän kanssa, niin kun näytin niitä klippejä. Jos se vaan nyt on... tää on lentunut. Kyllä se varmasti. Tässä on meidän auto. Toita korolla. Täällä on puuliiteriä. Tämmöstä tuon avaa. Niin. Täällä on paljon puita. Sitten nämä voi laittaa sinne hiukan päälle. Pikkukeppejä. Isompia keppejä. Isoja keppejä. Tosi isoja keppejä. No, halkoja. Mut joo. Miten tämä nyt laitettiin? Eikö täältä näin? Ja nyt tässä on tämmönen. Tätä kun kävellään, tämmönen. Parkour Pro. On tämmöset pikkuportaat tähän. Täällä on semmonen vesikaivo, eikö porakaivo. Eikö se oo porakaivo? Tuolla. Ja täällä on tämmönen. Tänään laitettiin frisbeekori tänne. Tuolla on tämmönen pientä metsää. Eli tässä on siis frisbeekori. No niin, nyt vähän pro frisbee man. Vitsi. Uudestaan. Pro-mies väärällä kädellä. Tää menee. Tää niin menee. Oi! Kolmas yritys. Tää menee. Tää niin menee. Tää niin menee. Tää on naapuria. Tuollakin on naapuria. Sitten mä käyn vielä tossa yhdessä paikassa, joka on ihan kiva. Mutta oottakaa vähän aikaa. Ja täältä kun tullaan on veranta. Tällainen terassi. Ja tullaan täältä. Tässä on tämä 30 siis maksaa, joten ostakaa ihmeessä kivikkoa. Mökkiä. Sitten kun mennään tätä polkua, niin tähän olisi kiva olla joku pöytä ja tuoli tätäkin. Ui, tuolla on kukka. Kukka ja vähän varastoa. Mutta joo, ei tässä mulla muuta tänään, mikä olisi hyvä paikka, mihin mentäis lopettelemaan tää video. Mikä olisi kaunis paikka. Hei täällä. Takasin. Kiitos kun katsoit tämän videon.
Tila kanava, tykkää, paina kelloa ja kommentoi alle tota, mitä haluatte seuraavaksi videos next videohun. Kiitti kun katsoitte se videos tässä, nyt se olisi moi moi.